Terve. Mä oon Pekka Tyrylahti, 28V, Dippiinssi Espoosta. Mä oon aikaisemmin kisannut Classic Bodybuildingissa vuonna 2008. Sijoituin karsinnoissa toiseksi ja SM-kisoissa seitsemänneksi. Ja nyt on tosiaan valmistautumassa Athletic Fitness-kilpailuihin. Aikaa 3 viikkoa. Alkaa pikkuhiljaa kisa kuume nousta. Toisaalta alkaa pikkuhiljaa odottaa sitä, että kisat alkaa olla ohi. Alkaa homma painamaan. Eli 2008 kisojen jälkeen alkoi offikausi ja sitten oli tarkoitus kilpailla, pitää mahdollisesti 1 tai 2 välivuotta kisata, mahdollisesti 2010. Sitten siinä tuli työt, piti koulu loppuun saattaa ja muutenkin tuli muita asioita paljon, niin sitten siinä vähän jäi se. Periaatteessa pystyi ihan tavoitteellisesti reenaamaan, mutta sitten kuitenkaan ei ollut kapasiteettia lähteä kisaamaan. Ja sitten oli pientä olkapäävammaa, pientä kremppaa. Eli tuossa 2009 niin kiertäjäkalvosi repesi pikkasen pystypunneruksessa, mutta sitten semmoisella tavoitteellisella kuntoutuksella niin pikkuhiljaa se siinä parani ja siinä ei oikeastaan tullut varsinaista treenitaukoa hirveän pitkään, että 2 kuukautta sen jälkeen niin pystyi treenaamaan ihan kunnolla ja nyt oikeastaan niin se ei vaivaa enää ollenkaan, että nyt pystytään täysillä vetämään. Ja treeni offilla on ollut oikeastaan tässä jo joitakin vuosia semmoinen kolmijakoinen. Eli olkapäät, kädet, rinta, selkä, ja siinä välissä on sitten jalat, vatsat. Siinä on kaikennäköisiä erikoistekniikoita. Esimerkiksi tämä rest-pause on ollut viime aikoina aika paljon käytössä. Ja sitten on pakko mainita, että tuossa viime syksyllä oli tämä Fastin kampanja, tämä Muscle Challenge, niin siinä oli tämä Hulki ja Pulli-ohjelma, niin vedin ne molemmat läpi ja toimi tosi hyvin. Ja nyt ne on niinku ihan tänä päivänä, siinä on, niistä on aika paljon saanut vinkkejä näihin omiin treeneihin pystynyt soveltamaan. Viime vuonna oli vähän vielä semmoinen tilanne, että ei ollut kapasiteettia lähteä kisaamaan ja nyt tuossa alkukeväästä niin huomasi, että tässä olisi semmoinen pakkorako, että nyt pystyisi taas lähteä kokeilemaan onneansa. Ja siinä sitten kuitenkin kävi niin, että lisenssi ei ollut vielä siinä vaiheessa hommattu ja Athletic Fitnessiin vielä kuitenkin ehti ilmoittautua. Niin siinä sitten 2 päivää pohdin, että jätänkö kisaamatta vai lähdenkö nyt tota koittamaan. Ja sitten loppu onkin oikeastaan historia. Mun mielestä tästä voi jäädä vaan hyviä kokemuksia, että nämä suorituslajit kuitenkin omalla tavalla kiinnostaa ja tästä saa tämmöistä erilaista treeniä, mitä ehkä aikaisemmin ei ole ollut. Treenit ei nyt hirveästi ole muuttunut, mutta kuitenkin siis dippejä ja leukoja on tullut aina tehtyä aika paljon, mutta nyt nämä on enemmänkin painottunut entistä enemmän treenin alkuun ja sitten treenataan tietysti toistoja enemmän, että se on eri asia kuin tuntumaan. Että oikeastaan aikaisemmin treenannut vaan tuntumapainotteisesti. Että se on eronnut aika paljon. Ja sitten soutulaite on jäänyt sinne salin nurkkaan oikeastaan, että siihen en ole hirveästi koskenut, paitsi nyt tosiaan, niin olen ystävystynyt sen kanssa aika paljon. Tuommoinen 2 kuukauden soutuohjelma mulla on nyt tässä loppusuoralla ja siitä on saanut toiminut hyvänä tämmöisen rasvanpolttokeinona. Tosiaan niin todennut kuinka kokonaisvaltainen se oikeasti on. Jalkoja mä oon treenannut aika normaalisti kuitenkin, että sen verran annan tästä tasotusta, että kuitenkin olisi ehkä kevyempi vetää niitä leukoja, jos olisi vähän kevyemmät jalat, mutta mä nyt ajattelen tätä vähän pidemmällä aikavälillä, että jos sitä sitten joskus menisi sinne klassikkiin takaisin mahdollisesti, niin mä en nyt viitti alkaa jojoille tuolla asemassan kanssa. Dietitreenit on ollut tosiaan dippi- ja leukapainotteisia. Eli noin joka toinen yläkroppatreeni alkaa tämmöisen ihan perus Athletic Fitness-kierrokselle. Et eka vedetään leuoilla 1 maksimisarja, dipeillä 1 maksimisarja ja souduilla. Siinä suurin piirtein 5 minuutin tauot, jonka jälkeen sitten tehdään loppu yläkroppa. Joskus soututreeni tehdään ennen jalkatreenejä, mutta kuitenkin mä oon pyrkinyt, että noin joka toisessa treenissä se soutu olisi. Et se on yleensä treenin alussa. Esimerkiksi tänään mä teen se treenin lopussa ja mä sitten vähän sovellan sen mukaan, että jos se esimerkiksi treenin lopussa on, niin tietenkään mitään ennätyksiä sitten ei siinä enää kokeilla. Jalkatreenit on ollut vähän pidempää sarjaa kuin normaalisti, 20 plus toistoa ja nyt on näitä crossfit-treenejä kanssa kokeilu, että kuitenkin niin jonkinnäköistä kestävyyttäkin pitäisi saada.
on sit myös tehnyt lisäpainoa, yrittänyt voimatasoja saada dipeissä leuvoissa. Ja kuitenkin sitä lihasmassaa yrittänyt. Periaatteessa tämä fysiikkaosuus on tämä, mihin ehkä eniten panostan kuitenkin. No, nyt tässä dietillä on tosiaan tämä ravintopuoli on muuttunut aika oleellisesti. Jyri Mäkinen, joka on Polyqvinin tämmöinen oppilapsi, personal trainer, niin on vanha tuttu, niin ollaan tässä salilla törmäilty ja juteltu ravintoasioista, niin sitten päätettiin, että hän tekee tämmöisen ravinto-ohjelman. Homman nimi on semmoinen paleo ruokavalio bodityyliin, eli siinä sitten näitä viljoja, maitotuotteita jätetään pois. Tulee näitä kaiken näköistä lihaa tulee paljon enemmän, kasviksia, marjoja, tulee hivenaineet enemmän ja sitten tulee monenlaisia muutoksia elämäntapoihin. Ja tehtiin tämä biosignature-mittaus, missä sitten on näitä prioriteetteja, mihin kannattaa niinku puuttua, että saadaan optimoitua kokonaisuutta. Mulla oli tämä takareidet ja pohkeet, eli takareidessä tämä kemikaali, estrogeenit, niistä yritettiin päästä eroon ja sitten pohkeet taas sitten kertoo siitä, että uni ei ole tarpeeksi laadukasta. Eikä se mitenkään yllätyksenä tullutkaan. Et sit siinä erilaisia lisäravinteita ja elämäntapamuutoksia yritettiin sit sitä saada kuntoon. Ja siinä oli tämmöinen viikon estrogeenidetoksi siinä heti alkuun, mikä sitten oikeasti toimi hyvin. Et sitä varmaan tulee jatkossakin. Noin joka toinen vuosi varmaan tulee vedettyä läpi. Sitä sitten jatkettiin vielä myöhemmin. Ja sitten tähän uneen oli maksalle kaksi viikon maksadetoksia. Tätäkin hommaa jatketaan. Ja unen laatu sitä kautta on kyllä parantunut, vaikka ei se vieläkään optimaalinen ole, mutta näistä on ollut tosiaan suuri hyöty. On jaksanut treenata yllättävän kovaa ja kiristynyt paljon helpommin kuin viimeksi. Ei ole paikkoja kolottanut niin paljon. Kyllä tästä iso kiitos Jyrille kuuluu. Siellä on nyt tällä hetkellä 5 kilpailijaa ilmoittautunut. Et pakko sanoa, että rautaa kaulaa yritetään saada. Sitten kuitenkin niin tämmöiset tulostavoitteet, mitkä mä oon itselleni asettanut, niin saavutetaan ja sitä ei sitten tulekaan. Niin pakkohan siinä on tyytyväinen olla. Et mitä nyt on sivulta seurannut muita kilpailijoita, niin siellä on tosi kova tasosta porukkaa ennenkin kilpailuja. Vaikuttaa kyllä, että ei sinne ihan takkihoki voi mennä. Toivottavasti nyt kilpailijamäärä ei enää tosta vähene ja yleisö tulee kannustaa, niin eiköhän siis saada ihan hyvät karkelot pystyyn. Ehkä ensisijainen tavoite kuitenkin on, että nyt sitten tänä vuonna verrattuna vuoteen 2008, niin erinäköinen mies astuu lavalle. Mä tarkoitan naamaurteita eikä pidennettyä posehousuja, vaan pihviä.